Nyt eletään aika jännittäviä aikoja, sillä Gunai on tuonut nyt markkinoille alle 1 000 eurolla vääntösensorilla varustetun sähköpyörällä tommosella tehokkaalla 750 wattin moottorilla. Eli minkälaista on ajaa tämmöisellä sähköpyörällä ja saako sille 1 000 eurolle itse asiassa edes riittävästi vastinetta? Onko tää laadukas sähköpyörä? Ja minkälainen oli tän kasaus- ja unboxauskokemus? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista videoita YouTubeen nimellä Manaatti. Joten laitahan kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin sähköpyöriin. Ja tässä videossa vastaan juurikin noihin kysymyksiin ja mä esittelen teille tämän uuden Gunain GN27 sähköpyörän. Aloitetaan tehoista, koska sitä tässä pyörässä piisaa, varsinkin tähän hintaansa nähden hyvinkin rutkasti. Eli täältä takalta löytyy alennusvaihteellinen 750 wattin nominaalitehoinen moottori, mistä tulee semmonen 50 Nm vääntöä. Ja kiihtyvyyden puolesta tää onkin rivakka ja tässä sitten vähän kiihtyvyystestiä. Mä näytän nyt tässä hiekka teille periaatteessa tämän kiihtyvyyden. Ei tää nyt tässä ihan hirveämmin muutu, että onko se tuolla asfaltilla vai tiellä, mutta .38 näyttää huiputtavan aika herkästikin, niin se on aika siistiä, että näin helposti saat huiputettua aika koviakin nopeuksia. Siellä Gunain sivuilla luki, että 35, mutta kyllä musta tuntuu, että tää niinku 40 menee, jos sä tossa vähän enemmän polkaset vähän vauhtiin. Varsinkin tähän niin painoonsa nähden, niin kyllä tuota kiihtyvyyttä oikeasti piisaa todella tehokkaasti. Et vähän niin kuin melkein yllättikin, että tuntuu, että tuossa on niin tosi paljon vääntöä, vaikka se luku onkin vaan 50 Nm. En mä tiedä, mun mielestä tuntuu paljon enemmältä kyllä. Nätisti runkoon integroitu irroitettava 48 voltin 10,4 ampeeritunnin akku. Eli tästä tulee 486 wattituntia akkukapasiteettia. Mukaanhan tulee myös 2 ampeerin laturi, eli latausaika niin kuin tyhjästä täyteen on noin 5 tuntia suurin piirtein. Ja tähän voi myös sit ostaa tosiaan tehokkaampaa laturia esimerkiksi AliExpressistä, että jos sä haluat vaikka 4 ampeerin laturia siihen tai jotain muuta semmoista. Sitten suurimpana uudistuksena on se, että täällä on vääntösensori. Ja mikä tekee tästä niin kuin ihmeellisen? Tässä hintaluokassa me ei ollakaan itse asiassa aikaisemmin nähty vääntösensorillista sähköpyörää. Eli tiivistettynä, ennen tässä hintaluokan sähköpyörissä on aika lailla ollut aina noin nopeussensorit, joka lukee siis vaan periaatteessa tätä niinku kampien pyörimisnopeutta, eli kuinka nopeasti nuo kammet pyörii, eikä se itse asiassa lue ollenkaan sitä polkuvoimaa, että kuinka paljon voimaa sä laitat siihen polkimiin, mikä johtaa siihen, että tavallaan avustustasot toimii enemmänkin vaan nopeusrajoituksina, eikä oikein sille varsinaisesti niin kuin avustustasoina. Mutta nyt kun on vääntösensori, niin tää tarjoaa hyvinkin aidon tuntuista polinavustusta ja se tuntuu, että sä saisit periaatteessa niinku supervoimat sun jalkoihin ja sitä kovempaa sä poljet, niin sitä enemmän avustusta sieltä tulee. Mutta edelleen toi avustustaso toimii semmosena tietynlaisina nopeusrajoituksina ehkä. Nyt kun näihin halvempiin sähköpyöriin on myös tulleet nämä vääntösensorit, niin mä sanoisin, että oikeesti alkaa tulla hyvinkin tukalat olot niin kun näille kivijalkaliikkeille pikkuhiljaa, koska niin kun hyvin vastaavilla spekseillä varustetut sähköpyörät voi maksaa jopa yli 2 kertaa enemmän kuin tää. Niin tässä on mielenkiintoisia aikoja edessä. Myös ehkä mahdollisesti saattaa olla, että osa kivijalkaliikkeistä ehkä mahdollisesti hommaa jotain tämän tyylisiäkin sähköpyöriä valikoimaan. Aika vaan näyttää. Mutta mennään tonne tien päälle, niin mä selitän vähän tarkemmin mun ajokokemuksista, ajoasennosta ja muista ominaisuuksista. Itse asiassa mä voisin näyttää se ajoasennon vaikka nyt tässä saman tien, niin te tiedätte vähän, että millainen tää oikein on. Tää ajoasento tässä sähköpyörässä on suhteellisen itse asiassa hyökkäävä, mikä pistää mut vähän miettimään, että itse asiassa tää runkokoko on vähän isompi, mitä sä voisit ehkä ajatella niin kuin päälle päin, kun katsoo. Eli jos tässä nyt katsoo niin mulla on kyllä aika etukumara-asento, niin ja musta vähän tuntuu jopa, että toi tanko voisi olla ihan aavistuksen ehkä mulle lähemmäs. Mä oon siis 175 senttiä pitkä, niin mä voisin ehkä ihan aavistuksen enemmän ottaa tuota tankoa lähemmäs. Eli lyhyempi stemmi periaatteessa, mutta
tämmösiin niinku perusajoihinhan tää tuntuu aika mukavalta. Tää on sen verran kevytkin pyörä, niin täällä on helppo neppailla ympäriinsä. Mutta tässähän saa istuintahan saa nostettua tosi paljon. Täällä on kyllä niinku säätövaraa on niinku mihin asti? Tohon asti. Niin se on jo aika paljon korkeammalle, mitä mulla äsken toi oli. Niin. Mä näin, että tossa oli tommonen joku jyrkempi ylämäki, niin käydään vähän kokeilemaan. Vaikka tässä nyt on tämmöset niinku, todellakin vähän kapeammat renkaat. Mä tiedän, onko mun missään fillarissa ollut näin kapeita renkaita. Niin hei. Tää on tätä, kai mitä mun pitääkin tehdä sitten. En mä tiedä, mitä tubettajana pitää tehdä, mutta kai mä nyt käyn kokeilemassa kolmosavustus päällä on ehdottomasti varmaan pienin vaihde silmään. Tää on nyt vähän erikoinen, kun toi kaasukahva toimii vaan tolleen niinku matalilla kierroksilla. Tai siis niinku, et se ei niinku, tavallaan ei se niinku avusta sille ihan hirveemmin. Et se niinku on vähän tommonen erikoinen. Oh my god! Olipas, joo tää on kyllä kapeiden renkaiden ongelma. Mut kyllähän tää... Oh my god, tää pääsee tän ylös. Holy shit. Okei, nyt tulee niin teknistä, että ei riitä pita. Riittääkö pääs? Oh my god! Holy shit! Oh my god! Ei vitsi! Oh my god, jos mä oisin vähän paremmin ajanut ton, niin... Oh my god, tää pääsis ton ylös. Holy shit! Tää on jyrkkä kuin mikä. Oh my god! Look at this! Ensimmäiset kukat! Hei, kevät tulee. Okei, mutta pienistä renkaista on huolimatta, niin näköjään täällä pääsee tämmöstä hyvin mutaista ja epätasaista polkua ylöspäin, mikä kyllä yllätti mut aika huolella. Moottorin teho on kyllä oikeesti aika huikea. Et se kyllä tosi paljon yllättää. Mutta tässä on vähän edelleen semmonen nopeussensorille tyypillinen avustustaso, että niinku tai avustustapa siis enemmänkin. Eli siis tässä kun mä poljen, niin se avustaa vielä semmosen niinku ehkä olisiko puoli sekuntia niinku sen jälkeen. Mut joo, jarrut kyllä tuntuu tehokkaalta, mut kyllä mä silti ehkä kaipaisin niitä hydraulisia jarruja. I must say. Mun piti selittää tosta jousituksesta. Eli tässä on tämmönen, musta tuntuu, että toi jousitus on semmonen, olisikohan se 80 mm. Se ottaa niinku semmoset isoimmat iskut vastaan, mutta ei tää niinku mitenkään maastosähköpyörä oo kyllä, että enemmän ehkä nimenomaan tommoseen perus päivittäisen ajoon niinku kaupunkiympäristössä ja silleen. Tossa on kyllä vähän erikoinen toi, niinku tuntuu, että se vähän hakee tota moottorin avustusta välillä, että jos sä menet kaasukahvalle. Niinku, että jos mä lähden tästä niinku pienemmästä jos mä lähden niinku pienemmästä nopeudesta, niin se niinku vähän meinaa yskiä tossa, mutta musta tuntuu, että se vaan jotenkin liittyy tohon niinku, kaihan se nyt niinku tässä kun mä poljen, niin ei se silloin yski ollenkaan. Et se jotenkin liittyy tohon kaasukahvaan, just tossa niinku 20 paikkeilla. Joo, jotenkin 20 paikkeilla se tekee semmosen ihme liikkeen. Et en tiedä mitä se oikein meinaa. Mutta niinku polin avustuksella mä ite ajaisin kyllä täällä sähköpyörällä, kun tää kulkee näin nätisti. Mut kyllähän tää tälleen niinku näin kevyeksi sähköpyöräksi tää on todella tehokas ja tässä on tosi hyvin vääntöä. Et se kyllä oikeesti yllätti mut ihan huolella, että siis ihan sikasiisti oikeesti, että nykyään on näin halvalla saa vääntösensorillisia pyöriä. Jotenkin, en mä tiedä, näyttää tosi hyvältä oikeesti, että näitä on tulossa enemmänkin. Niin Kiinan sähköpyörien tulevaisuus on kirkas. Eli jarrut on 160 mm levyillä varustetut mekaaniset jarrut, jotka pysäyttää tämän 26 kilogramman pyörän hyvinkin tehokkaasti. Ja vaihteistona löytyy Shimano Torneo-vaihteisto, missä on 7 vaihdetta, eli sieltä halvimmasta päästä, mutta se on mulle ollut näissä monessakin sähköpyörässä ihan niinku ok, että mulla ei ole ollut niinku oikeastaan mitään ongelmia sen kanssa, vaikka se onkin sieltä budjettipäästä ehdottomasti. Sitten näyttöhän on toi 3,5 tuuman koko
erikoinen selkeä näyttö. Siinä näkyy akun varaus 5 eri pykälänä ja avustustason numero. Siinä on nyt 3 avustustasoa ja sitten siinä näkyy myös tavallaan pieninä pykälinä sitten, että kuinka paljon se moottori oikein avustaa sua. Ja sitten sieltä näytöstä kanssa pääset vähän ehkä säätämään jotain niin kuin huippunopeuksia ja muita semmoista. Kaasukahva on tällä hetkellä rajoitettu 25 kilometrin tunnissa, mutta sitten taas toi polkuavustus ei oo, eli se on vähän erikoinen kyllä. Runkokoko, se soveltuu varmaan parhaiten 175 ja 185 välillä musta tuntuu. Saattaa mennä vähän pidemmille, saattaa mennä vähän lyhyemmillekin. Ja sitten kantokapasiteetti on 130 kilogrammaa, eli kyllä se painavatkin kuskit jaksaa tosiaan liikutella. Joten saatko sä 1 000 eurolle oikeastaan vastinetta, kun sä ostat tämän sähköpyörän, niin tässähän tulee myös muutakin mukana, eli tuossa tulee noin lokasuojat, sitten tuossa on toi integroitu etuvalo, joka ottaa virtansa sieltä suoraan akulta, siinä on myös töötti mukana, ja jalkakin on, mutta no, mun harmikseni noi jarrut on mekaaniset. Mä kyllä toivoisin, että ne olisi hydrauliset, mutta tavallaan mä kyllä ymmärrän myös, että jossain ehkä pitää tehdä kompromisseja, kun yritetään saada pyörä alle 1 000 eurolla. Mutta joka tapauksessa ehkä se on semmoinen kompromissi, minkä voin antaa sitten anteeksi. Mutta muuten tämä sähköpyörä on ihan huikea paketti tähän hintaluokkaan. Eli nyt on otettu todella iso harppaus askel eteenpäin näissä Kiinan sähköpyörissä. Ja joten mun mielestä oikeasti tästä tulee tosi hyvin vastinetta rahoille. Ja jos sä oot valmis vähän niin kuin tekee itse jotain tämän pyörän suhteen, niin esimerkiksi 40 eurolla sä saat hydrauliset levyjarrut ja sitten sä voisit ostaa vaikka jarrusensorit siihen päälle, niin sit se kans katkaisee sen moottoriavustuksen, niin se setti maksaisi kokonaisuudessaan varmaan alle 50, eli sä saisit sen silti alle 1 000 eurolla koko jutun hydraulisilla levyjarruilla, jos sä itse jaksat ne asentaa. Joten tee tili sinne Gunain sivuille, niin sä saat sen extra 5% alennusta, ja ostamalla sen sähköpyörän mun linkin kautta, niin sit sä samalla tuet tätä mun kanavaa, ja mä olen hyvin kiitollinen siitä. Joten ei mulla muuta, tämmönen oli Gunain GN27 sähköpyörä, ja katsotaan tuleekohan tästä lisää videoita, en tiedä. We'll see. Jos teillä riittää mielenkiintoa, laittakaa jotain kommenttia, jos teillä on jotain erityistä, mitä te haluaisitte, että mä testaan tällä vaikka jotain toimintaselettä tai jotain muuta semmoista, niin jätä kommenttia, mä vastaan sitten niihin kanssa. Sitten on unboxauksen vuoro. Pyörähän nousee tuolta paketista hyvin kevyesti, kun eihän toi paljon painakaan. Laatikon pohjalta löytyy tarvikelaatikko, minkä sisältä on ohjekirja ja työkalut, eturenkaan läpiakseli, jalka, polkimet, 2 ampeerin laturi, joka on konsa puolesta normaalin kokoinen. Tässä ei ole siis tuuletinta, joten tää on ihan täysin äänetön. Sitten parhaimpaan osioon, eli suojien ja nippusiteiden poistoon. Sen jälkeen mä asensin jalan, ja sen voi asentaa ilmeisemmin kummalle puolelle tahansa tätä pyörää. Löysää 2 horisontaalista ruuvia, jotta voit suoristaa stemmin. Katso, että se on linjassa joko renkaan tai etujoustuksen kanssa, ja sen jälkeen kiristää vertikaalinen ruuvi ensiksi, ja sen jälkeen voit kiristää 2 horisontaalista ruuvia. Irrota stemmistä olevat 4 ruuvia, jotta voit asentaa tangon paikoilleen. Kiristä ruuvit takaisin tähtimäisessä järjestyksessä, jotta tanko kiinnittyy tasaisesti. Lokasuoja ja valo tulee asentaa samaan aikaan. Mä päätin nyt asentaa valon tuohon etujousituksen kaaren etuosaan ton lokasuojan kanssa. Renkaan asennusta varten pyörä on hyvä kääntää väärinpäin tai kyljelleen, kuten mä tässä teen. Kun rengas on paikoillaan, voit nostaa pyörän pystyasentoon, jotta läpiakselin asentaminen on helpompaa. Kiinnitä polkimet paikoilleen ja pyörä olisikin sitten aika lailla ajoa vaille valmis. Tekemällä tilin Gunain sivuille saat 5% extra alennusta, tuoden pyörän hinnan noin 950 euroon. Ja kun sä ostat pyörän menemällä ton videon kuvauksessa tai pinnatussa kommentissa olevan linkin kautta, niin silloin sä tuet tätä kanavaa ihan hyvin merkittävällä tavalla. Mutta palataan sitten seuraavassa videossa taas uusien sähköpyörien parissa.